Edustaja Bergbom. Arvoisa rouva puhemies! Nyt kun tässä halutaan vertailla eri hallituksia, niin totean vain sen, että vuonna 2021 tässä maassa oli noin 98 000 työnantajayrittäjää ja vuonna 2022 niistä oli poistunut 10 000 alaspäin työnantajayrittäjien määrässä. Eli tämä vastakkainasettelu työntekijöiden ja työnantajien välillä on täysin käsittämätöntä, kun meidän pitää nyt panostaa kaikki ne keinot, että me saadaan työnantajille uskomus ja luottamus siihen, että he voivat palkata, ja tästä hyötyy myös duunarit. Tämä hallitus tuottaa vastapainona myös näille työelämäuudistuksille työntekijöille veronalennuksia työtulovähennyksen kautta. Nämä hyödyttävät niitä työntekijöitä. Keskimäärin noin 49% suomalaisista kasvaa ostovoima ensi vuonna, ja 35% ei tule heikennyksiä eikä sitten toisaalta myöskään nousuja. Eli yli 85% suomalaisista hyötyy ensi vuonna tai ei muutu mihinkään tilanne. Eli te leimaatte tätä hallituksen ohjelmaa ja uudistuksia, kun olisi jotain työntekijöitä vihaavaa politiikkaa. Tästä ei ole kyse, vaan siitä, että Suomi saadaan kasvuun. Siitä hyötyy duunarit, työnantajat ja koko tämä maa. Aika. Edustaja Eskelinen.